Tervetuloa tänne uskomattomaan formulakilpailuun. En osaa kyllä se näitä ihan matkia, mutta näin turmiekkailijat harjoittelevat jalkatyötä. Ja kun käsi nousee ylös niin, ja kuuluu piip-ääni, niin formulat lähtevät liikkeelle. Kuten huomaatte, autot ovat lähteneet asettuneet lähtöruutuihin. Ja ensimmäinen valmiina päivänä. Miip! Ja niin lähtivät! Moottoripyörät, autot lähtevät ensimmäiseen tiukkaan silmakkaan. Ja ensimmäinen kierros on tullut. Siellä on ilmeisesti Pörmylä Tallin Hempele ensimmäisenä. Toisena Johannes Tallin kastaja-autollaan. Siellä on tiukkaa vääntöä kapeassa tunnelissa. Viimeiset Pullatallin edustaja Santeri Kurjunen näyttää jo vähän siltä, että kohta olisi varikon paikka. Kaksi tahtisellaan Karritallin nuorempi kuljettaja Santeri jää jo kierroksella jälkeen, kun Formulatalli porhalta ohitse. Pullatallin kuljettaja on siirtynyt niin sanottu 5-pisteen vetoon, jossa käytetään pakaralihaksien molempaa kimmoisaa osuutta lisäämään auton vauhtia. Ja näyttääpä siltä, että maali suora aukenee Formulatallille. Sulla on kierros jäljellä. Ja siellä liput liehovat maalissa. Mutta vielä käydään tiukkaakin tiukempaa vääntöä hopeasta mitallista. Ilmeisestikin siellä Moskova-tallin edustajalla on kova vääntö vielä Johannes Kastaja löysät housunsa tallin kanssa. Kuinka käy? Viimeiseen käännyttöpisteeseen tullaan lähes rinta rinnan. Vieläkö sieltä irtoaa? Pullatallin edustaja meinaa jäädä jo jalkoihin. Ja maalissa. Näin. Ja vielä Karritallin edustaja, vanhempi kuljettaja Chanttila maalissa. Ja vielä käydään jumbosijastakin tiukka taistelu. Molemmat ovat siirtyneet 5-vetosysteemiin. Saa nähdä, kestävätkö housut. Näyttää siltä, että Pullatallin edustaja pitää diskata. Kyllä, ne diskataan. Ja kaksi viimeistä sijaa menevät Karritallin nuoremmalle kuljettajalle, Chanterille. Tervetuloa maaliin. Ja minä olin teidän juontajanne.